Mä kuvaan nyt kuukauden suosikit ja näitä on vain 6. Eiku hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Näitä on 7. Niin. Joo. Jos tykkäätte kuukauden suosikkeista, niin jatkakaa katsomista. Juu, eli ensimmäinen on tämmönen Wendin tossut. En osaa lausua, mutta nämä on aivan ihanat. Nämä on todella lämpimät ja ihanat ja kaikkea. Sitten toinen on silmiin, tai tähän, mikä se nimi nyt onkaan, juttu. Mä pidän niitä tämmöisessä kuoressa. Ja miten mä saan ne täältä pois? No varmaan mitenkään saa. Apua! En mä ota tätä pois. Tämmösiä. Mulla on ollut tämmönen yksi, tässä oli semmonen värikäs juttu. Mä oon käyttänyt niitä. Niin mä en halua käyttää näitä paljon, koska sitten nää kuluu ja sitten mä en jaksa tilata enää lisää näitä. Ja mä en muista edes mistä mä tilasin nää. En muista, ei tässä näin. Joku jäänsvi, joku juttu, en minä tiedä. Mutta tämmönen. Joo, sitten kolmas on tämmönen huulirasva. Tää on vähän niinku EOS, mutta tää on sitten Lippo. Joo, tässä ei näy niin paljon, mutta tästä ei tule sille väriä. Mutta tämmönen ihana kuitenkin. Ja ton mä ostin halpahallista mulle joululahjaksi. Ja niin, hyvin, yksi meni sun. Toi tuoksuu semmoselta metsämaria tuoksuselta. Ja sitten on niin, metsämansikan ja metsämarian tuoksuselta. Sitten mun seuraava on Baby Lips. Mä en ikinä tullut tietämään, että mä käytän Baby Lipsia, mutta tää on Melon Mania. Melon Mania. Mä laittan tätä äsken. Tuolta näyttää. Tää tuoksua melonilta ja vesimelonilta ja niin. Sitten seuraava on tämmönen Nail Polish, joku tämmönen. Näitä meillä on tuolla lisää. Nää kaikki on aivan. Mä saatiin nää joululahjaksi mun siskon kanssa. Niin. Juu. Sitten, Sitten on tämmönen Hello Kitty hajuesi, josta putoaa koko ajan korkki. Tää haisee tuoksuu. Mustikalta ja mansikkasekoitukselta. Mutta toikin on aivan ihanaa. Toi me saatiin heitetä. Tämä on tyhmin korkki. Niin, tämän me ollaan saatu äitin työkaverilta. Tämmönen ihana Hello Kitty. Niin. Sitten viimeinen, mutta ei vähäisempi. Joo, jotenkin niin. Tämmönen Dermosil käsirasva tai käsivoide. Mulla ei kutita ollenkaan.
Tää haisee aivan karmialta. En tykkää hajusta, mutta tämän jälkeen kun olen laittanut rasvoja ja ottanut pari minuuttia, nämä kädet on aivan sairaan pehmeät. Juu, nyt kästi vähän pari minuuttia, 2-3 minuuttia. Ja tämmönen. Joo, mulla näkyy verisuonet tässä ja tossa ja tossa ja tuossa. Mutta niin nyt mulla on kädet aivan sairaan pehmeät. Niin. Joo, tällainen video tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Moikka moi!